täällä se nimi on Joloksi ja tervetuloa uuteen videoon, pari tai video aiheena on, että täällä ollaan yksin. Joo, mä olen nyt täällä viikonloppu yksin, lähden sunnuntaina, niin varmaan lähden sunnuntaina, en tiedä vielä, mutta katsotaan. Joo, mä olen nyt täällä yksin, äiti ja hänen mies lähti just muutama minuutti sitten mökille. Se on sitten taas mökkikausi sitten avattu aina äidillä ja hänen miehellä. En tiedä, onko muilla avattu. Täytyy kysyä yhteisöltä. Joo, mä tein äsken TikTokin, missä odotellaan Viivin uutta biisiä. Joo. Ois ehkä pitänyt vaan tehdä 4 jaksoa Viivin biisin uudesta, koska no. Tänään täytyy tehdä 4. jakso, että saa just se 5. jaksoa. Akku vaan vähenee. Akkua on nyt. On 1%. Niinku 30%. Joo, täällä ollaan. Yksin. Joo. Kai mä varmaan on jo tehnyt 10 videoa tänään, koska mä tein vielä nytten tässä alkuillasta vielä lisää videoita. Esimerkiksi tää ja näillä maalata taloa ja mun markkinalehtiön laskenta on nyt tehty, niin ja sitten tää. Ja seuraavaksi tulee vielä 2 videoa tehtyä, niin. Joo. Näin on. Tänään pitäisi ehkä pelailla koko yö. En mä tiedä koko yötä, mutta aina muutama tunni voisi pelata ME2, Red Dead Redemption 2, ja joo. Mutta joo, se on moro. Tilaa. Nyt on toukokuu, niin tilaa.